Hips, hips, ihmiset! Se on Tseppo tässä. Ja pelinä on City Skylines. Ja taas jatketaan. Mun puhelin värisee tuolla pöydällä, mutta toivottavasti se ei kuulu videolle. Mä en vaan uskalla laittaa sitä mykistetylle, koska tahansa kuka tahansa saattaa soittaa, että tule töihin. Kesätöihin. Hei! Me päästiin viime kerralla semmoiseen vaiheeseen, että meillä olisi varaa ostaa tänne satama. Sitten meillä olisi varaa ostaa tänne toinen satama. Sitten meillä olisi varaa Venäjällä hetkiä ostaa ydinvoimala. Miettikää, ydinvoimala. Huikea juttu. Tudi, mitä me tehdään? Me tehdään uusi liittymä suoraan moottoritieltä. Jostain täältä ajetaan se tänne. Saadaan tänne satama. Vedetään siitä muutama tie tänne. Saadaan sieltä hyvät reitit tänne ja sitten vedetään junaraide. Meillä menee junaraide tosi läheltä, vedetään siihen junaraiden niille satamille. Ja sitten ihmetellään, koska meiltä loppuu sähkö ja siinä kohdassa lyödään ydinvoimalakin. Sounds like a plan. Eli, pause varmaan tässä vaiheessa. No ei mitään suotta, pitää pause. Paatti. Cargo Harbor. Sen on hyvä olla jossain tässä näin. Hää on viina. Ja sitten tämä toinen harbor. No, olisiko se nyt sitten vaan siinä? Ei silläkään mitään väliä. Kuinka lähekkäin ne on. Onks toi pieni tie? Oh. Onks tää upgrade? Tommoseks. Ei. Vesiputket. Noin. Sitten joku ensimmäinen tie vedetään sinne myöskin. Saadaan mistä rahaa ne. Saadaan me vähän. Pitäis meidän tarkkailla tätä, mitä täällä tapahtuu. Ei polttoainetta tuolla. Eikä tuolla. Sähkö. No me tarvittais sähköä tietysti, mutta se ei nyt on pikkupikoja. Halutaan vetää tuolta iso tie tänne. A beach up. A beach down. Noin. Sitten. Mitä? Mä en tehnyt mitään, että tää kone rupes huutaan. Mä en vielä tehnyt mitään. Otetaan sitten vauhtia vähän pienemmälle, niin jos se siitä sitten tykkäisi. Miten me tehdään tähän seuraava liittymä? Minä en tiedä. Tulisiko toi liittymä tuolta liian pahasti? On se kyllä aika paha. Average up. Päätti, että me haluttais tähän varmaan motari. Ei mitään motaria. Ja tästähän sä et voi vetää tietä, koska se ei ole mahdollista. Sä voit kyllä mennä siihen keskelle, mutta sä et voi vetää sitä tietä mihin. Noin. Sitten siihen saadaan rampit, toivottavasti. Taas tää ongelma. Tohon ei vaan voi muka vetää rampia. Joo, et sä siihen sä et pysty, kun me ei voida vetää tätä rampia niin kuin me halutaan. Ei siis sitä ei vaan voi tehdä. Slope too steep. Vaikka se voisi sen aloittaa sen nousun paljon aikaisemmin. Ei. Ei tulisi mieleenkään, ja jos tulisi, niin menisi heti pois. Ei. Ei ole mahdollista. Tähän sinä et nyt rakenna mitään. Ei oman kautta tätä peliä. Tai se ei tässä pelissä muuten ole mitään vikaa kuin tämä yksi. Tämä
tien rakentaminen. Tämä on kyllä sellaista syöpää. Katsotaan, kun tohon sitten pystyisi jostain syystä tekemään. Ei sinänsä ei siitä pois voi tehdä. Mikä? Mikä sen tilan vie? Kuka? No niin. Joo, nyt ei pysty taas sitten tähän suuntaan tekemään mitään. Joo, ei millään pysty kyllä nyt. Page up. Hei, come on. Mitä helvettiä? Snapping helvettiä. Miksei tällaista voisi rakentaa tähän? Se ei todellakaan ole niin jyrkkä kuin se meidän yksi viritys tuolla. Tästä ei voi tehdä niinku mitään. Koska toi on tiellä. Slope too steep. Mikä slope? Mitä peli? Mitä sinä teet? I don't even. Näinpä se kyllä onnistuu, mutta sä et pois täältä voi mennä. Ei hemmetti. Mä haluaisin vaan poistumisrampin, mutta se ei ole mahdollista tehdä. Koska toi on siinä paikalla, niinkö? Sitäkö sä itket? Hei, siinä oli kohta. Ei! Haluan sen siihen... Pittu! Ei! Mikä tätä peliä vaivaa, ihan oikeesti. Mulla menee tässä varmaan puoli tuntia saada tää yksi ramppi tehty. Mä en halua zoomata yhtään enempää, koska mun kone rupee keittää välittömästi vaikka... Ei ole mitään syytä ruveta keittämään, mutta se rupeaa silti keittämään. Tohon kyllä voit tehdä tommosen. Se on vaikka kuinka jyrkkä mäki siinä, joo. Mutta tätä ei tätä voi tehdä tämmöstä moottoritieltä... Joku moottoritielle menorampia, semmoista ei vaan voi tehdä. Page down, noniin, yritäs nyt. Ei. Se ei ole mahdollista. Okei, me tehdään se sitten jotenkin erittäin vammaisesti. It's your choice. Page up. Page up. Mikä siinä nyt on tiellä? Mitä helvettiä? Mä en voi vetää nykyään... Mä en voi tehdä yhtään siltaa enää. Niinkö? Se vaatii nyt jonkun kilometrin taas tohon sillan tekemiseen. Eikä tähän ollut edes mitään patchia tullut viimeisimmän pelaamisen jälkeen. Mutta näköjään se ei vaan ole mahdollista tehdä tohon ramppia tohon suuntaan. Sit sieltä ei lähde kukaan tohon suuntaan. Eikö ei, mutta tätä pitää nyt taas rikkoa. Hei. Nyt sä et voi enää tehdä sitä takaisin. No, pysty. Hyvä. Noni. Koitetaan nyt pystyä rauhoittumaan vähän keskittymään tekemiseen. Mikä siellä nyt on? No ei. Kyllä tämä peli on niin hyvä peli. No niin, nyt meillä tulee täältä tie. Hup, ja meidän pitäisi saada se tänne. Noin. Vedetään nyt joku sähköt sinne, että ne lopettaa tuon inisemisen. Tuolta saadaan ihan hyvin. Noin. Sähkö on toistaiseksi ihan ok. Vettä ei ole enää kauheasti, jos tulee uusi vesipuppu.
Mit bit. Miksei se mene siitä tonne? Mitä? Tää peli vittuilee mulle tänään. Se ei vaan halua, että mä saan tänään ydinvoimalat ja kaikki muut rakennettu. Missä se edes on? Noin. Oli vaikee. Tää oli vaikeeta. Ja nyt sinne ei tuu sähköä edes. Noniin. Sit mennään takasi satamaan. Ja täällä on roskia. No joo, meillähän ei ole vielä ollutkaan yhtään laivaa täällä ja silti täällä roskatilanne on ongelma. Joo. Eli siis. Tämä on se meidän uusi hieno roskakäsittelykeskus, mikä tänne tulee. Mutta meidän ilmeisesti pitää vetää täältäkin joku silta sitten. Hop. Noin, ja sit meidän pitää ostaa sinne lisää niitä roskapaskakeskuksia. Joo, kyllä se on alueella. Kyllä sen pitäisi... Aivan hyvin pitäisi toimia. Noni. Toimikaa. Sitten. Me tarvitaan tänne juna-asema. Juna-asema. Hautu juna-asema. Jos me vedetään tänne joku raiteet jostain... Me tarvittaisiin molemmat juna-asemat tietysti. Mä en siihen ole rahaa, mutta... Siihen tulisi semmonen. Sitten siitä vedetään raiteet jotenkin, johonkin. Väität sä, että toi ei spreadaa teille sähköä sille puolelle? Niin, sitä vähän minäkin. Ja tänään on taas sellainen päivä, että tästä ei tule niinku yhtään mitään, mutta... Minkä sille mahtuu? Mennään edes rahaa tähän. Mä lähen just. Minkä? Ah, niin toi oli toi. Meidän paskavesilaitos ei oikein... Se päällä toi toinen puoli ollenkaan. Sitten... Nyt meillä on täällä tää... Tämä. Tämä juttu on täällä. Sitten me halutaan sinne myöskin cargo train terminal jossain välissä. Tässä vähän zoomouttia laittaa. Lisää speedia, niin saadaan joskus e-rahaa. Onko meillä kaikki asiat? Kohtuullisesti edes kunnossa. Polttoaine on loppu tuolta meidän voimaloista. Meillä ei ole sähköä hirveästi. Täällä ne edelleenkin valittaa, että meillä ei ole tarpeeksi tuotteita myytäväksi. Hei, laiva. Ujii, se oli ehkä puolillaan se paatti, mutta olisi nyt jotain. Juna ei tullut tänne. Ei ne junat halua tänne tullut ikinä. Vielä. Päivää päivää. Älä rupee huutaan kone. Mä en jaksa, kun aina kone huutaa mulle. 4 matkustajaa. Varmaan laivayhtiölle todella kannattavaa ajaa tommoista paattia. Sitten me halutaan varmaan myöskin metro tänne. No, tehdään nyt ensin se... Tämä. 60 tonttua. Yrittäkääs nyt saada se 60 tonttua kasaan. Tehdään hyvin voittoa tällä hetkellä. Miten iso väli siihen tarvitaan, että saadaan ne raiteet yhdistä? Noin, se on hyvä. Vettäksä vaadit? Kyllä sen sähkön pitäisi sinne tulla. No ei, jumaan kautta. Siinä tapauksessa paljon se maksoi toi metro. Vedetään se siihen väliin. Ja sit pitäisi tulla teillekin sähköt. Joo, sitten vedetään raiteita. Jos meillä olisi rahaa. Noin. Loistava. Huhhuh. Sitten. Se ydinvoimalla seuraavaksi. Oliko se? Ei, kun tietysti metrolle pitää tehdä putki. Meillä raha. Onko meillä varaa liittää tämä?
metroverkkoon. Ei. Ei ole rahaa. Tämä speed uppaus tosiaan tappaa mun koneen tällä hetkellä. Jotain suorituskykypäivityksiä olisi ihan mukava saada tietysti tähän peliin, koska tää on kuitenkin kohtuullisen tykki läppäriä, tää ei pyöritä tämmöstä peliä yhtään. Ei sinne päinkään, ei lähelläkään pyörittää tätä peliä. Mulla on aivan joku minimiasetukset, mitä voi olla kaikkein pienimmät. Tohonko mä sen haluan? Toi tulis tuolta tonne. Joo, siihen. Linja. Track line to add stop. Add stop. Noin. Mitä nää nyt valittaa? Not enough raw materials. No mikäs tää juttu nyt on? Että meidän liikenne on liian huonoa vai? Siitäkö se on kiinni, että tänne ei tuu liikennettä vai mistä tää on kiinni? En tiedä. Jatkakaa. Sitten me haluttais tänne tietysti jotain. Okei, nyt tulee jo ihan mukava määrä matkustajia tätäkin kautta. Ja tuolta varmaan tulee jonkun verran tavaraa, jotain myyntiä, jotain. Eli siis tää on nyt ihan hyvässä tilanteessa. Taas tota speed uppausta vähän pienemmälle, koska se raiskaa mun konetta porsaillaan. Mitä me halutaan tänne rakentaa, koska meillä olisi täällä nyt tän mukavat palvelut olemassa. Mitä meillä on mahdollista rakentaa tänne? Ja me varmaan saatiin se yksi. Joo, tän saa kun rakentaa molemmat satamat. Että sen voisi jossain välissä johonkin pyöräyttää. Mutta halutaanko me nyt rakentaa tänne asuinalueita vai teollisuutta? Jos ei kyllä sähköstä pitäisi olla kiinni. No niin, hyvä. Tää peli alkaa ketuttaa mua pikkuhiljaa aika rankasti. Mutta ei siinä mitään. Jatketaan niin kauan kunnes mä jostain syystä heitä mun hiiren seinään. Niin. Okei, tänne varmaan sitten jotain palveluita olisi kiva laittaa, koska täällä ainakin sinistä haluttaisi. Laitetaan siihen sitten kauppoja. Toivottavasti meidän turistit arvostaa kauppoja. Minkähän kokoinen toi oli toi lentoasema? No me ei näe sitä vielä. Pitäisikö sille jättää tilaa johonkin tähän? Joo. Siis tämä alue täällä nyt on sitä meidän teollisuusaluetta, sitä pääasiallista teollisuusaluetta. Ja tänne me voidaan kyllä lisäällä teollisuutta. Te ette varmaan näe mitään tästä, koska tää on downscalattu Full HD:ksi, mutta mä en voi taas mennä lähemmäksi, kun tämä kone ei tykkää siitä. Vielä seuraavankin korttelin voi täyttää tuolla. Noin. Siellä ei ole tarpeeksi raaka-aineita. Vaikka täällä on juna-asema. No. Ei sitten. Paljon se toi maksoi vielä toi uusi juna-asema, jos sen laittaa tänne ennenkin.
Niin tohonhan se sopisi, juu. Juu, laitetaan siihenkin. Pause. Bulldoze. Tommonen. Raide. Nyt et voi kiertää sitä, kun tuu tuolta. Eikö se ole hyvä idea? Sähköä ja vettä. No, vedetään vettä tuolta. Sähköä. Ei tuolta, se ei riitä mihinkään. Noin. Nyt teillä on myös sähköä. Saisiko sen sähkölätkän sieltä pois, niin... Kaikki junat joutuu nyt pysähtyä tuolla. Tai jotain. Ei, kyllä menee vaan läpi siitä. Dammit. Se oli täydellinen rikos, mutta ei silti sitten näköjään. Sitä mä en myöskään tiedä, miten jos ne tulee jostain täältä näin, niin millä ne menee sinne. Ja tää ruukkarin tossa. Ehkä. Sieltä pitäisi tulla raaka-aineita nyt. Pitäisi tulla. Tämän pelin pitäisi tulla on sitten niinku... kanssa semmoista, että sen pitäisi, mutta ei välttämättä tule. Ei oikein tätä logiikkaa haista. Mortis. Sinne tarvittais paloasemaa ja kaikkea sellaista. Vaikka meidän piti se ydinvoimalla tehdä. Ei ole hyvä tämä. Joo. No joo. No tuota. Ei. Minä kuolen itse. Okei, tän alemmas ei voi nykyään. No ei voi taittaa sitten tän alemmas. Joo. Ei me saada sitä 200 tonnia tänään varmaan kasaan mitenkään. Eli ydinvoimalla jää ensi kerralle, mutta... Yritetään nyt saada jotenkin... Nyt tuolla nuo kaikki virmat menee konkkaan nyt siitä syystä, että niillä ei ole tarpeeksi raaka-aineita. Että ihan hyvin. Ne raaka-aineiden tuottaminen, se on ihan onnetonta. Joo, joo, mennään pois siitä. Ei tarvi huutaa. Tuolla olisi öljyteollisuus. Kyllä, hyvä idea. Loistavaa. Sitten, milläs tota nyt säädetään? Ei. Eikö niin täältä? Toi. Noin. Sitten vedetään siihen muutama tie. Tosta me saadaan resursseja meidän yrityksille, kun tohon vedetään tollaks me saadaan siihen hyvin. No, loistavaa. Saadaan öljyä kehiin. Ja me saadaan sinne sitten vettä ja muuta mukavaa, mitä ne nyt haluaakin. Tuulettimen kierrokset on noin 4000, joten te ette varmaan kuule mua enää kovinkaan hyvin.
Mutta minä en sille nyt mitään voi. Ehkä sitten jos hommaa jollain mahdollisella kesätyörahoilla paremman mikin, niin sen voisi ottaa semmoiseen paikkaan, että siellä ei tuo tuulettimen humina kuulu. Sähköt. Ja tohon kauppaan. Noin, nyt noiden kauppojen pitäisi tuoda se sähkö meille tonne, jos sinne joku jaksaa arvata jossain välissä rakentaa. Mutta ei näköjään ketään kiinnosta, vaikka olisi öljyä tarjolla. Onko öljyä ollut? Kyllä. Ei kiinnosta. Ei vaan kiinnosta. Ei sitten. Älä huuda! Hajoo pää tähän touhuun. Joudun koulussa kuuntelee koulun kämäkoneet huutaa koko ajan, yrittää tehdä mitä vaan ja sama täällä ja just näin. Joo joo. Hyvä elämä. Hei, meillä on kohta 200 tonnia. Sitten meillä on ydinvoimala ja me saadaan sen just tämän jakson loppuun. Siihen se jysähtää. Me tarvitaan varmaan jonkun verran lisää vettä vielä sitten. Pum! Sieltä iski. Me ollaan 1000 megawattia voitolla ja sit jos siitä vielä saisi rahaa, että tuottaa ylimääräistä sähköä ja myy muille, niin se olisi ihan hyvä. Mutta mikäs meidän vesitilanne? Jos vähän hörppäs vettä, mutta otetaan muutama pumppu lisää. Noin, sitten varmaan yksi pömpeli, vedenpoisto pömpeli. Tai siinä ei mennä siihen kerran rahaa tietysti. Tämä on toinen pois, niin loppu se huutaminen. Millähän mä saisin näistä jaksoista sellaisia, että mun ei tarvitsisi käyttää tätä speed-uppausta ollenkaan. Siis tonneko ei ole kukaan rakentanut vielä mitään. Vaikka siellä olisi öljyä. Miksi? Sinä ajat täältä tänne. Aa, sä kävit kääntämässä auton. Eli siis sä tuut satamasta. Sit sä ajat tänne kääntämään auton, että sä pääset tonne. Ilman koska tässä liikenteessä on tämmösiä ongelmia, kun nää ei osaa oikeasti ihan perusjuttuja, eli U-käännöstä. Kyllä täältä matkustajia tulee, se on ihan hyvä juttu. Ja mikä se oli? Joku kommentti oli muuten. Että mun piti vaihtaa tän nimi. Mikä hemmetti se oli? Hei. Nyt. Minä en muista. Mun piti vaihtaa sen nimi joksuks ihan oudoks. Katsotaan. Kommentti. Perkeleen porvarialue. No, sehän se. Sitkö enteri? No. Se on siinä. Pjärkeleen Pjorvari-alue. Noin. Ja sitten meillä on kaikki asiat kunnossa, paitsi että meillä ei ole tarpeeksi raaka-aineita, koska meillä on täällä aivan älytön ruuhka. Ei tuskan parahdus. Miksei ne käytä näitä reittejä? Siinä olisi aivan hyvä sisääntulo tänne, niin ei. Joo. Ei mulla kai muuta tänään.
mä yritän muuttaa vähän tätä jakson tyyliä ensi kerraksi, niin saatais jotain. Järkevämpää, muuta kuin, jotain järkevämpää kuunneltavaa kuin tuo meikäläisen tuulettimen huvia. Joo, öljyteollisuutta. Loistavaa. Hehe. Mutta joo, tämä oli varmaan tässä, eli minä olin Zeppo, tämä oli City Skylines, ja kiitos, että katsoit videon, ja me nähdään ensi kerralla, eli morjes!